No morjesta, hän on muuten suurlevan kapteeni täällä pitkästä aikaa sikaritestiä. Ja se on siinä, se on suurpötkö, se on Aihki ajattelijan lähettämä tuossa keväällä. Ja valtavan kokoisella sikarilla on myös joku nimi tällä kertaa. Se on kuten ehkä otsikkokin kertoo, Asylum Cigars 13 60, eli Toro Cordoja 60x6. Valtavan kokoinen pölli. Tämä on 15-24 pitkä senteissä ja halkaisija on 2,38. Se on hyvin miellyttävän tuoksun, suorastaan tummasävyinen. Aavistuskaakaota ja jotain muuta. Ulkonäöllisesti on varsin siisti, toisaalta aika yksitoikkoinen vyötä myöten. Ihan asiallinen sikaari kuitenkin ja tummahipienen ja puolikiiltävä. Vähän mattapintaa on niin havaittavissa, mutta jotain olisi kiilotettu huolimattomasti. Vähän sen olojen fiilisiä. Porataan se tällä suurella poralla, kun on isosta sikaarista kyse. Äsken tuossa ajattelin, että nyt tekee mieli sikaariin. Nyt täytyy kokeilla tätä hyvää pölliä. Ja toivottavasti tämä on hyvä asulun. Me on kehuttu. Mutta toisaalta tästä samaa merkkiä oli se talveltaista sen maailman huonomman sikarin mun mielestä. Että katsotaan nyt. Onpas muuten kylmä maku hyvä. Oikeastaan ehkä yksi parhaimpia, mitä olen pitkään aikaa maistanut. Aavistus imelään, tummaa suklaata, vähän kahvivivahteita, jotain mustan teen aromeita. Ehkä maanläheinen toisaalta, mutta samalla sellainen viipyilevä ja kohoava. Hieman hienostunut, mutta toisaalta tosi karkea. Sytytetäänpä sigaari palamaan. Hyvät savut lähtee ja hyvin on ilmava eli vetää, mutta ei missään tapauksessa liian, että siinäkin löytyy sellainen sopiva. Nyt ei tietysti pääse tää savu ihan oikeuksissa tässä pihalla, kun vähän tuulee, mutta näyttää sitä sauhua lähtevän. Alkumaku on vähän tiukka ja kitkerän vivahteinen, mutta samalta se on jotain sellaista raikasta makua. Miten saa kiinni, mikä se on, mutta sellainen mielenkiintoinen, samalla myös tunkkaisuutta löytyy. Eli tässä on tosi monivivahteinen. Toisaalta se vaikuttaa nyt myös samalla ihan perinteiseltä sikarilta ilman mitään kummallisuuksia. Ja mien osaa oikein sanoa, vaikea sanoa, että mikä tässä on se juttu, mitä mieltä tuottaisin. En ole ikinä ihan vastaavaa polttanutkaan. Ja tietysti tämä tumma pintahan antaa nyt odottaa, että jotain makua löytyy, varsinkin se aromikas kylmä maku. Tämä on muuten hyvin kova tämä sikari myös, ei anna periksi juuri ollenkaan, kuiva se ei ole. Tästä mistä se on palannut, niin sen läheltä se alkaa jo pehmenemään. Vaikuttaa mielenkiintoiselta, katsotaan miten se siinä etenee, palataan kohta sitten. Maku on oikeastaan aika hyvä tässä sikarissa. Jonkun verran tunkkaisuutta ja pientä imelyyttä on, ei ole hirveän raikas. Maku ei ole vielä vaihdellut hirveästi, mutta se on pehmentynyt siitä alusta, se kirpsakkuus hävisi. Tämä on tällainen aika hyvä, mukava poltella, lepposa veijari ja harmiton veijari. Vähän se on palannut vinoon, mutta oikeinen näköjään taas siitä. Tuhka on aika ruman näköistä. Aika karua, mutta maku on ihan jees. Ja siis tämä yleinen fiilis tämän kanssa on ihan kiva. Mutta vähän on ehkä sellainen liian yksitoikkoinen maku ollut tähän asti. Mutta katsotaan, jos se siitä oikeenee. Ei vielä hirveän huono arvottavaa löydy. Mutta se on toiminut hyvin, palaa hyvin, eikä tule tervaa eikä mitään kosteuttakaan tähän hattuosioon. Palaillaan taas kohta asti, kun se etenee. Joo, se on Asylumin sikari tullut tiensä päälle, vaikka se on ehkä vähän jäljellä, niin se käy aika kuumana. Täytyy sanoa, että tää oli ihan positiivinen kokemus, mutta toisaalta myös huonojakin puolia tuli reilusti nyt ihan loppupuolelle. Tää palo on niin vino, että menisin luovuttaa jo tovi sitten. Korjailin sitten, sytyttelin uudelleen se palo vähän miten sattuu. Ajattelin, että se saa jää tohon ja olikin hetken paikallaan. Imasin kokeeksi vielä uudelleen. Se suoristukin aika hyvin ja toimii nyt. Mutta nyt se käy jo niin kuumaa ja tiukan makuisen, että
Nyt se on tiensä päässä. Tämä tarjosi lähes 3 tuntia polteltavaa, kun rauhaksi imeskeli. Se on paljon, mutta sikari oli hyvin tylsä. Se ei ole muuttanut nyt makua mihinkään suuntaan. Ei huonoakaan, mutta nyt on tullut tietysti jo loppupuolen kitkeryyttä aika reippaasti. Joten tämä on liian puuduttava, liian yksitoikkoinen. Ja nyt en heti keksi, että mikä olisi sellainen tilanne tai sellainen olosuhde, missä tämä sikari olisi ollut parempi. Koska en nytkään pitänyt tätä sikaria tässä pääasiana. Tai olitahan tämä tietysti tämän polttelu hetken tarkoitus tietenkin tämä kyseinen sikari, mutta kun tässä on muutakin johdistoimintaa, niin sehän meni mukavasti siinä ja silti kävi vähän tylsäksi. Niin heitetään tälle pisteeksi semmonen 7.010. Ihan jees, mutta vähän kävi tylsäksi. Tämä on kuitenkin ihan mukava poltella, että se ei sinänsä ollut mitään huonoa makua. Se on hyvä asia, että se ei maistunut koko aika pahalle, vaikka se maistuikin samalle. Sekin olisi voinut olla silloin, että ei olisi tullut näin paljon polteltuakaan. Ihan tällainen kuitenkin mielenkiintoinen. Jos näitä tulee joskus vastaan, ehdottomasti hankin, mutta en ihan tieten tahtoen. Ja varmaan näissä on yksilöllisiäkin eroja. Jotkut voi tykätä nimenomaan tästä. Ihan hirveän vahva tämä ei ollut mun mielestä, mutta voisin kyllä kuvitella, että ihan ensimmäisiä sikareita polttavalle tämä on melko vahva kokemus. Vielä savua ja palaa. Vähän niukasti tosin ja kitkerästi. Nyt se saa lepäällä tuossa tuhkiksen reunalla ja jatkan illan viettoa. Ei tässä sen kummempaa. Kiva kun katselit tämän videon ja palataan taas ensi videolla.